Mä lähden. Mikä match loppu? Ollaanko me samassa tiimissä? Ollaan. Mä otin assaulti. Ota. Mä oon supportti. Sä oot aina supportti. Mutta kai mä oon supportti. Se on kaikista turvallisin asema. Vittu, me ollaan kuses. Matti oli kiva tuntia. Oi, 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 oi. Mitä tässä pitää tehdä? Omega Force... No en mä edes kerännyt lukea vittu. Mulla ei edes lukenut missään mitään. Missä sä oot? Okei. Okay. Miten vitus tää paska tähtää? Sun pitää panna hiiren oikee tänne sitä. Oho, mä heitin granaati. Seestä menee sitten kyykkyy. Tai tulee vähän krautsaa ja vasemmasta kontrollista heittää ihan maihin sitten. Missä sä meet? Mä menin tänne oikealle. Mä luulin, että mä seuraan sua, mutta en mä sit seurannukkaan. Oikealle, mä tuun kans oikealle. Press E to climb. Hop. Tuut sä siellä mun perässä? En mä vittu. Ah, tuolla sä näet, tuolla sä näet. Mä oon ihan sun takana. Check. Joo. Onks tuolla joku vihollinen? Tuolla he vihollinen. Missä on vihollinen? Ah, tuolla näkyy. Vittu, mä ammuin sitä. Hyvä Matti. Oi, sieltä tulee toinen. Missä se oli? Näkyy niinku tuo seinän läpi. Joo, se näyttää, jos joku näkee sen, niin se näyttää havainnollistaa meillekin, että missä se on. Tää on aika makeen näköinen kyllä. Vai mitä mieltä ite oot? Ei mulla oikein mitään hajua, että mihin vittuun tässä pitäis mennä, mutta... Se on oikealla joku. Älä mene vittu noin etulinnassa. Mitä kävi? Matti! En vittu mitään haju. Onks alussa taas? Joo. Capture and hold the point. No mennään sinne äkkiä. Shiftillä juokseen. No tiedän. Ei oo vittu eka kerta kun pelaan tämmösiä pelejä. Losing alpha. Okei, ei tää nyt niin huonon näköinen kyllä. Missä vitussa? Ai saatana! Vittu mä kuoli. Homo ampumat. Mä ammuin se. Pystynköhän mä tekee sulla jotain? Mä ressasin jo. Ai joo. Jossain räjähti. Eiks sä saa first person kuvakulmaa? No sit se toi vitun... Tiedäks sä sillä hiiren oikealla vähän sen mut? No joo, mutta ne... Capture pointti on vitsi tuo alhaalla. Tohon kuoli joku toinenkin. Hei, tuolla vilahti joku. Jaha. Aaaa! Suoraan alas. Voi vittu, joku ampui mua selkeä. Saatana! Mä en oo tehnyt mitään muuta kuin vittu kuollut täällä. Ei se mitään. Se on osa kokemusta. Missä sä oot? No mä juoksen sun selkästä takaa. Ei. Follow me! Mennään. The glorious victory! Vittu, tää tiedetään miten tässä taas käy. Messä eeltä. Mä voin jäädä tänne fiilistelemään. Hei, tuolla on joku. Siellä on joku. Shoot him. Ui, sinun toinen! Apua! Miten noin menet? Kato, mä tapoin sen. Vittu, jätkä tappaa ne. Vittu, mä en saa mitään vittu aikaiseksi. Cover me. Kato tot nurkkaa tosta. Mä heitin granaatin sinne. Mä rynnin tässä sun perseessä kiinni. Vähän se kuoli. Oi vittu! Oi! Ai mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Mä täällä hiilailen itteeni. Mitä se hiilat ittees?
No siis otin vaan meni coveriin. Saatana möllätän tässä, niin tos pikkuhiljaa noin hiparit kasvaa. Haikata. Ai vittu, ja mä otin taas turpaa. Ai. Vittu, taas ripoffi tappa mut. Vittu! Homo! Click to auto deploy. Saatana, takaisin. Tuo on ainakin PC:llä mun mielestä niinku nätimmän näköinen kuin se, mitä niinku katsottiin sitä videoa. Vittu, mä menen täältä. Mä just olin just sanomassa kanssa, että mennään. Hei! Mitä? Tuolla on vihollinen. Missä? Vittu, mä näen mitään! Vittu, sä oot puusilmä. Oikealla menee vihollinen, jätkä menee ohi. Siitä alas, saatan. Enkä mene. Vittu, mua pituttaa, kun mä aina kuolen. Hei, vihollisia. Missä? Jossain. Mä näkyy niinku tossa läpi, mut vittu, nyt mä en taas näe mitään. Vittu, mä en näe mitään. Yleensä aina kun mä löydän sen vihollisen, niin mä oon kuollut. Hei, joku näki mut. Minä. Hei, mitä? Vittu, siellä menee. Tapoin. Apua. Mä tapoin jonkun. Tapoin se, hyvä. Kuka hei, vaan. Missä sä oot? Vittu, mä oon täällä takana. No, no vittu, minä osaan. Hei, saatana granaattia. Vittu nyppä. Kato, kyl, ensimmäinen tappo, vittu mä olen pro. Nyt mä tappo granaatilla. Toinen tappo. Miten sä heitit muuten granaatin? Kolmosella. Kolmosella? Kolmosella, niin tulee tuo granaatti käyttöön. Sit vaan hiiren vasenta, niin se nakkaa se. Okei. Saatana! Vittu tää, ai vittu, se ampui mua haulikolla päähän. Ah, jos sä menet seinää vasten ja painat spacea muuten, niin se menee silleen niinku sitä seinää vasten silleen snagisti nojaamaan. Niinku suojaa. Ah. Tälleen niinku ihan vuojaa. Mitä toi ampuu? Hyi! Missä sä oot? Missä sä oot? Vittu! No kun meidän joku nyppäjätkä menee ja ihan sen selästä tulee kiinni vihollinen, niin mä yritän hyökkää sen selkään, mutta se vittu kerkes kääntyi ympäri ja ampui mut. Täällä on paljon ihmisiä. Nyt venaat, saatana. En venaa. Minä en halua. Vittu, mä kokeilen, onks tässä friendly fireia siinä tapauksessa? Et saatana. Hei, mitäs jos mä menisin tänne? Mitä täällä on? No siinähän me ollaan mentä vaikka kuinka monta kertaa. Ei, mut mä menin nyt tästä vähän keskemmältä. Tos on muuten jätkä ihan. Jaha. Mitä vittua? No rundi loppu. Vittu, mä olin huono. No niin, oli kyllä noikin tota niinku. No sä olit yhtä, melkein yhtä hyvä kuin noiden paski. Noi varmaan kiitteli ihan vitusti meitä. Vittu. Mitä tää vimpeli on, vittu? No mut nyt on jo uusi yritys. Jokainen mahdollisuus on uusi jässi. Mut hei, mihin sä nyt menit? Oota, oikealle, hei. Oikealle. Vittu, odota. Kato tästä, mä menin tänne. Tää mun sotasuunnitelma vaan jäi vähän keskeneräiseksi. Mihinköhän mä menin? Mä menin... Sä menit tästä näin vaan. Tästä vasta, joo. Mä olin sun perässä. Detected paiskaan joku havaitsi meidät. Miten se on mahdollista? Vittu, en tii. Ylhäällä menee muuten joku ylätasanteella. Ihan tossa sun yläpuolella meni joku. Mä yritän vähän katella, ettei kukaan pääse selkeen. Oi vittu, granaatti! Ai saatana, ja henki pois. Vittu! Mä menen nyt vähän taas jostain eri mestasta. Ah, me capturetaan pointti. Oli aikakin. Jätkä pelaa paremmin tätä kuin minä, vittu, mä oon hukas. No miten vitussa toi muka ampui noin nopeesti? Mä oon saanut jo 2 tappoa putkeen. Oho, kovakin jätkä. Se vitun runkku hiilaa itteensä siellä. Ei vittu hiilaa enää.
Tapoit. Meni ryminällä päälle, saatan. Moi, Epe. Ai, sä oot siinä. Oi vittu! Ai jaa! Pää vaan näkyy sieltä, oikealta. Mitä vittu? Timed frag. Saatana! Mikä vittu toi tykytys? Aika loppuu. Aika loppuu. Ne voittaa taas. Vittu, oliks jotain uutta? Ei kun voitettiinks me? Defeat. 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 Mä olin sua parempi. Hei.